Moro! Oskar, semmonen kysymys, että mitä mieltä olette pienten koulujen tulevaisuudesta? Pitäisikö niitä säilyttää vai pitäisikö ne keskittää iso? Kannatan sitä, että lähikoulut olisivat lähellä oppilaita. Että sehän olisi tietysti ideaali tilanne näiden lasten kannalta, mutta siinä vaiheessa, kun se alkaa olla taloudellisesti ei niin järkevää tai myöskin oppimisen ja opetuksen kannalta huono asia, niin silloin pitää tietysti miettiä niitä vaihtoehtoja, että keskitetään sitten isompiin kouluihin näitä oppilaita.